sademies valikoitui vahingossa. Teatterijohtaja Tommi Auvinen heitti mulle idean, että mitäs jos tekisit sademiehen. Ja mä en ollut aluksi valtavan innostunut siitä, koska muistin elokuvan ja Dustin Hoffmanin, Tom Cruisen ja näin. Ja koska yleensä aina, kun elokuvista lähdetään tekemään näytelmää, niin se on elokuvan niin eri formaatti kuin näytelmä, että niistä saattaa tulla hyvinkin semmoisia pinnallisia ja ohkaisia, koska elokuvan käsikirjoitus on vähän erilainen kuin näytelmän käsikirjoitus. No, mä kuitenkin otin ja luin sen näytelmäsovituksen ja yllätyin positiivisesti, että kuinka hienosti se oli siitä elokuvasta tehty se käsis, kuinka hienosti oli kuvattu nämä henkilöhahmot, kuinka se tarina eteni, minkälainen syvyys, jännite, koskettavuus. Ja sitten tietynlainen sellainen tunte, että se menee tänne tunteeseen. Niin kun nämä kaikki niin kun herätti minusta sellaisen mielenkiinnon, että tämähän olisi aika mielenkiintoista tehdä, koska tällä on hyvinkin paljon tämän päivän ihmisille sanottavaa. Se puhuttelee just että tällaisella niin kun erilaisuuden hyväksyminen, mikä tässä on niin kun yksi kantava teema. Ja autismi ja autismin käsitteleminen. Ja sitten niin kuin veljekset, jotka löytävät toisensa lopulta. Ja niin ne alkoi painaa mulle niin kuin todella houkuttivat minut tämän ääreen. Ja sitten kun mä aloin miettimään, että no mistähän mä saan sitten tuohon Raymondin ja Charlien rooleihin sitten sellaiset näyttelijät, jotka sen pystyy kantamaan, niin kun mieleen tuli ensimmäisenä Atte ja sitten Puntti, niin siinähän oli mulla täydellinen pari tähän näytelmään ja se tavallaan viimeisteli tämän, että no lähdetäänpä tekemään. Ja uskoisin, että tässä tulee sellainen näytelmä, joka tietysti viihdyttää, mutta myös menee tunteeseen, se koskettaa, herättää ajatuksia, niin kuin hyvän teatteriesityksen pitääkin.